niin, moro vaan kaikille. Mä oon Pete, no niin, siis mä teen Minecraftia ja mä olin jo tehnyt yhden jakson tästä. Mutta sitten kun mä olin tehnyt sen yhden videon, niin mä huomasin, että mä en ollut kiinnittänyt mun mikkiä koneeseen, joten ääniä ei kuulunut, joten mä teen uudelleen. Mä nyt sanoin, että mä sanon nopeasti. Mä tein kiva sinä ne kaikki normaalit työkalut ja tämmöset ja tein sängyn ja tämmöstä ja en oo vielä tehnyt mitään taloa enkä mitään, niin tää jatkuu nyt tämmösestä, että se on oikeastaan ehkä parempi, että te nähnyt mitään tylsää puun hakkaamista ja sellaista. Ja mä nyt sanon nyt uudelleen kaikki nämä alkuutut ja kaiken, että joo. Niin, että siis mä teen varmaan niinku ehkä about 10 minuutin videota, koska se kestää aivan järjettömän kauan upata näitä videota. Monta tuntia. Mä en ymmärrä sitä miksi, mutta ehkä se johtuu ihan kyllä siitä, että mun kone on aivan surkea. Luultavasti johtuu siitä. Ja niin meitä tässä niin kanavalla on kaksi tyyppiä, minä ja Eetu. Eli mä, Pete ja Eetu. Ja sitten siis minä, Pete. Siis se kuulostaa, että mä sanoin sitä mitä on kolme, mutta siis mä oon Pete ja sitten täällä on yksi Eetu. Ja sitten me tehdään nyt ainakin aluksi Minecraftia ja sitten se Eetu saa huomenna, siis huomenna sitten kun mä oon kuvannut tämän videon, niin CSGOon. Sitten saa ehkä kuvaan sitä, mutta ei välttämättä, koska sen kone on aika huono. Mutta sitten kun se saa jouluna paremman koneen, niin sit se alkaa ainakin kuvaamaan niitä. Ja sitten kun mäkin saan varmaan Capture Cardin, niin mä oon pleikkarilla kuvaamaan kaikkia FIFA-videoita ja kaikkia Advanced Warfarea ja tämmöstä ja sellaista ja tällaista ja semmoista. Kaikkea FIFA 15, kaikkea mahtavaa ja sellaista. Joo, tämä alkuvideo on varmaan, nyt tämä alkuvideo, ensimmäinen Minecraft-jakso ei ole varmaan ihan niin tylsä, koska mä olen hakannut kaikki puut jo valmiiksi siinä ekassa, mutta kuten sanoin, niin se feilas. Joten mä joudun nyt uudelleen sanomaan kaiken. Ei se haittaa, ei se haittaa. Ja mä tänään latasin mun koneeseen semmosen jutun, mä nyt unohdin sen nimen. Joku varmaan tietää siellä. Se on semmonen, että niinku sen pistää niin, tulee niinku FPS parantuu ja sitten niinku voi zoomata ja kaikkea semmoista. Joku varmaan tietää siitä. Ja kun mä latasin sen, niin heti on parantunut. Siis tää ei enää lagi paljon yhtään. Ennen oli varmaan joku suunnilleen 10 FPS, nyt yleensä joku 60. Se on oikeesti kannattaa ladata se. Joku varmasti tietää sen. Harmi kun en muista sen nimeä. Mä ehkä laitan kuvauksen sitten sen, että mikä se on. Ja tämäkin on varmaan noin 10 minuutin video. Sitten niin tehdään Skywarsia tämmöstä. Eetu tekee varmaan Skywarsin, sitten kun mä oon tehnyt tämän singleplayerin. Sitten me varmaan tehdään sitten myös kahdestaan Skywarsia. Se pelaa kotonaan omalla koneella, mä pelaan täällä muun kotona omalla koneella. Sitten me tehdään välillä yksin niitä ja sitten ehkä joskus kauniina päivänä niin Eetukin pääsee tähän mun singleplayer maailmaan, mutta se ei nyt pääse, koska se Hamachi on aika kusinen homma, joten se nyt ainakaan vielä pääse. Tällä hetkellä mä siis etin kodin paikkaa. Ja tämä vaikuttaa itse aika hyvältä. Totta mä katson kuinka paljon mennyt. Alright, 3 pointtia. Eli tämä vaikuttaa itse aika hyvältä, koska mä haluan semmosen talon, missä niinku siis on vettä ympärillä. Se on tärkeää, että on vettä. Sitten on paljon puuta. Milloin tammipuuta, koska mä en oikein tykkää muusta. Tammipuu on totta kai parasta puuta. Mitä on aika suurin osa samaa mieltä. On se kuusipuu on myös kaunista, se on totta. Sitä ei voi kieltää, mutta siis tammipuu on vaan se normaali. Koivu on kaikista surkein. Totta kai. Ja mä pystyn tähän aloitustestinkin, että saan vähän alkuun kaikkea kiinnostavaa tavaraa. Mä saan siitä tätä nopeaa Acacia puuta, mitä onkaan. Se on aika kaunista. Sitä on erittäin hankala löytää. En oikein tiedä, että sitä löytää, mutta mulla on semmoinen käsitys, että jostakin semmoisilta vähän niinku saarilta sitä ehkä löytää. En oo varma. Joku voisi ehkä sanoa. Koska se on aika hienon näköistä. Alkaa tuen ehkä enemmän singleplayereita kuin niitä kaikkia Skywarsia näitä, koska se ne ehkä lagaa vähän. Tämä ei nyt niin paljon. Ihan riittää vähän. Ja sitten, mutta kyllä niitäkin tulee. Niitä on mukavaa. Kaikkia
survival gamesia ja kaikkia semmoista. Ui, kuka mulla oli? Skeleton. Kamalaa. Mä voisin muuten syödä. Meni kohta vähän ottaa PvPtä ton kanssa. Niin mä sanoin sitten, että jos mä teen näitä kaikkia Skyborsia ja tämmöstä, niin Eetun kanssa, niin mä sanon, että on aivan surkea PvPtä ja tämmöstä. Mä en oikeesti haluais mennä haastais tota. Mä oon nössä, mä tiedän sen. Älkää tuomikko. Mä tein ovean yllätyshyökkäyksen. Mitä? Mitä just? Mitä? Joku pikku puki. Joo, ei tää toimikään tää mun hieno suunnitelma. Hei, mutta mä etsin sitä mun kotipaikkaa, niin vaikka se on taas kuinka paljon mennyt. Okei, 6 minuuttia. Alright, eli about 4 minuuttia vielä. Kyllä mä tekisin mielelläni pitempiä videoita, mutta ei oikein pysty. Onhan se ihan kiva täällä odotella 10 tuntia kotona, että se video lataantuu. Kun meillä on toinenkin kanava, missä oli minivideota, me poistettiin ne vasta. Oli aika surkeeta, se oli lagista, hirveetä. Me tehtiin tämä One in the Chamber ja sitten yksi single player snapshotti. Se oli hirveä lagista. Ja kesti nyt tällä latauksessa 10 tuntia, niin ei oikein innostanut enää tehdä. Mä niin toivon koko sydämessäni, että näette tämän latauksessa ei kestä niin kauan. Jos kestää 10 minuuttia, mä oikeesti hypin iloiseni. Jos edes 2 tuntia, niin mä oikeesti aivan riemuissani siitä. Siis aivan mahtavaa olisi. Tässäkin varmaan kestää semmonen ihan 10 tuntia, mutta sitten talvella, kun hyvät ajat koittaa, kun saan oman uuden koneen, jolla voin pyörittää, joka pyörittää Minecraftia ja muita pelejä upeasti. Silloin mä en enää niin Minecraftia varmaan pelaa, mutta kyllä sitäkin varmaan jotakin multiplayer, kaikkia semmosia servuhompää, pälöörejä. Mut sit tulee kaikkea CSGOta ja tämmöstä, mut sitten Playcarilla mä Capture Cardilla varmaan kaikkea FIFA 15 ja tämmöstä Back Openingia, gameplaytä, Advanced Warfarea, kun se tulee kohta. Ehkä Päfä 4:kin. Onpas kaunista. Every time kaunista. Aika vaarallisen näköistä itsessä. Mutta kyllä hankala löytää taloa. Oikeastaan sopii mennä 10 minuutin pätkät, koska mun mielestä 10 minuuttia kestää päivä, niin yhden päivän aina kuvaa. Sitten joskus kun saa paremman koneen, niin nää tulee varmaan venykölle puolen tunnin videoiksi. Mä en tiedä onko se parempi juttu vai huonompi juttu, mutta sitten sen näkee. Tätäkään mä en kyllä kauan enää kuvaa. En pysty yksinkertaisesti siihen. Mulla ei pinna riitä siihen, että mä ootan 10 tuntia. Odotan. Vaikka ei sen tavallaan mitään odottamista, se voi vaan arata taustalla, mutta kumminkin. Se olisi kiva, jos voisi ladata vaikka pari minuuttia päivässä, jos kestäisi vaikka tunnin tai 2 vaan. Olisi aivan mahtavaa. Se olisi upeeta. Hyppisin ilosta. Joo. Mä vaan pyörin ympärillä, en mä etsi kotia, voi jumpe. Ja mulla siis tämä näköetäisyys ja kaikki asetukset niin semmosella ns huonoilla, että tää pyörittäisi, että nää FPS olisi niinku kohdillaan. Että olisi enemmän kuin 14. 10. Ennenhän mulla oli semmonen FPS, että upeat huikeat 5 tai 10. Nyt ne pyöri siinä 60 paikkeilla. Vaikka nyt kun mä kuvaan, niin se on näyttää olevan pari ja 10, mutta eihän tää nyt niin kamalasti lagi. Mutta nyt mun täytyy lopettaa, tää on mennyt liian pitkäksi. Eli mä jatkan varmaan joskus hyvänä, kaunaa päivänä, kun on aikaa. Ja tulee olemaan enemmänkin kuin Minecraft-videota ja tulee olemaan Skywars ja
tulee olemaan survival gamesia. Joo, niin tää nyt piippa. Joo, moro, nähdään ensi videossa.